Täällä sitä ollaan ja vastataan Oskari Saaren ja Iiro Harjulan heittämiin haasteisiin, eli tämä on ALS Ice Bucket Challenge. Ja tämän myötä heitetään vähän haastetta eteenpäin. Heksi Arteva, Twitterissä eilen kovaa juttua, ei muuta kuin pinkkiä paitaa päälle ja tekemään. Ja sitten radiopuolelle Suomi-popin aamulypsyn Juha Perälä ja Radio City Rock-ote Juha Valvio. Tehkää perässä tämän myötä. Pikkuakosi katsoi, nyt nukkumaan. Teette tätä te. Laittakaa sitä rahaa, muuten tää on vedetuhlausta.